Äiti, kato mitä mä löysin. Anna, niin kuin sovittiin, me ei osteta mitään muuta kuin sun koulupisteisen tavaraa. Ei mitään ylimääräistä. äiti. Hei, jos alkaa kiikuttelua, niin mennään takas kotiin ja saman tien. Okei. Höps ja mennään. Eiks me tarvita nää? Just noin, tosi hyvä päästä eteenpäin. Mä haluan tän kirjoituspöydän. Katsotaan, hei Gladhöden, niin tää oli just se pöytä, mikä mulla oli ostoslistasta. Näistä on -2% alusta, niin sun isketiks jotenkin tälleen, niin vaikuttaa hyvältä. Odotaa tää. Tää on hyvin ergonominen, odotaa tää. Äiti, mä oon 13. Voi kun te kasvatte niin nopeasti, mä en kestää. Hei, älä siellä mun taakse nyt, tuut mun eteen. Mulla on vielä tekemistä kotonakin, niin otas vähän tommosia, kun äidillä on niin paljon vaatteita, niin ei mahu enää. Säkin voit käyttää sitten, kun sä oot kasvanut vähän niitä. Sua varten mä tässä teen näitä. Seuraavaksi listassa on viltti, niin voisit hakea ton vihreän tuolta mulle. Okei. Sanoinko mä Minttu? Mä sanoin vihreä, se on vierenen tossa noin. Pitääkö tässä kaikki tehdä yksin? Äiti. Höps, noni, ota siitä niin. Oisko tää edes hieno? Äiti, meidän ei pitänyt ostaa mitään turhaa. Ei tää on turhaa, sun iskä aiheuttaa mulle niin paljon stressiä, niin tää rentouttaisi mua vähän sen. Niin mullekin. Höps, on sun iskä ja siitä ei puhuta tolleen. Nyt kassan kautta ja äiti tarvii pehmiksen. Saaks mäkin? No sä oot ollut kyllä tosi kiltti, niin kyllä säkin saat pehmiksen. Hyvä, mennään.